Tuolta ihan perseestä asti. En vittis rinketittää. Koukeet taas tunnaa, se on sulla kiinni. Varo tulee VR, stoppaa joku ees. Kun mä istun tässä paskassa. Ja Flare suoraan ohtaa. Ei, kyllä mä saan sulle kyllä Pablo. Ja siihen menee Lone. Oi! Sä kuolet, sulla ei oo. Ei, Mut mitä vittua? Mä kusin. Mä jäin johonkin vitu enräppettiin heti alussa. No. Mä huomannut räppiä kattomassa. Ei niitä isomman ratingin rokuet, niin ei ne niitä rupee dismantleen. Ei, kun en mä huomannut ollenkaan. Ei kun se mätti niitä sinne ihan ympäri ämpäri. Siinä oli siinä vitu maitokopin. Niin oli, se käveli siellä ja heitti niitä sinne ihan ympäri ämpäri joka vitun paikka. No, pitäisikö yhden alakuntaloneen? Miki? Mitä? Ei jumalauta mikään jää. Skatteris. Ei se haittaa mitään. Tuleeko tää oikeesti fea? Tällä ei oo mitään millä estää toi Lone. Sä saat sapihunuun tosta. Mä saan. Et saa, kun lähetti pettis. Nyt tulee tupla VRiä. No joo. Skatteri. Et voit... Kyllähän sä voit, kun sä tunnelitat. Vittu tää polttaa tää kuuleria ihan hullun. Vittu kun ei pääse tiin. Mä en saa hiilattua sua millään, sun pakko varoa sitä hunua, kun se tulee ihan justiista. Varo. Sä VRssä. Ja nyt se tulee sit. Ei lähti. Ei vittu miten hirveä. Vittu vetää heti alussa. Teatista. Molemmat ja annetaan pää. En mä lentänyt. Ammutaan Lare suoraan. Jää vittu koppi. Ihan vitu hulluhan tuo. Varstaan on hunterit, mä annan te Lareeseen. Tryhard. Ei leppukomppi, kun sais vaan se aloituksen. Niin jossain se on. Ei sitä tarvii aina sanoa. Veti jo en räpmen. Sinä pitänyt kuolla. Tämä on edelleen. Ei on. No ei kyllä tää pitäis. Sappaa vaan se pappi, kyllä mä tän paskan Lone. Ei Lone kun ruuttaa. Vittu kun juoksee ku idiootti saatana, ärsyttää ihan vittu. Miksi se on näin vitun kaukana sitä papista? Ei saatana ihan oikeesti. Anna mennä vaan, anna mennä vaan. Anna mennä. Mä saan tän ruutteihin tämänkin jälkeen. Paskoit homo. Anna mennä vaan. Raar. Joo, tää on vituummonen raihar. Varo huutaa. Tää on raihar. Vittu mikä jätkä. Vielä jää saatana. Vittu vallit ja kaikki. Kyllä mä tapaan. Japi. Kyllä se vittu varmaan tapaa.
Sit toinen kun rässää vielä itellä lankaa. Nyt on muuten oikee montti. Oho. Proon päällä. Kyllä mä tapaan. Kyllä. Tuolla varrella kuuluu varmasti. Kyllä mä vielä sooloon näin. Mä leppu joku. Overkilli soi täysin ja ei voi lopettaa peliä. Voi vittu. Hyi helvetti. Rekki ja vittu Rost Presence DK. Miten sillä on 7,5 tonnia manaa? Onko sillä se intellektikilipikäs? Eikö se? Mä en tiedä vittu. Pakko mennä palauksesta. Veittäisikö se sen DD? Vai ootapas mä... Ei kun jos mä heitän DK alas, niin... Se on semmonen homma, että se rippaa sitten ja... No mä vähän Starvireen sitten. Elä kidnet. Nyt voi kidnettää. Mä tänne kouluun. No mä jotain ruutteja. Tää ei tajualle ja... No tajuahan tämä. Vitu. Mitä tuo tekee? Miksi sillä on saatana antimagikselit päällä? Mä dismissaan tuki. Jätään tän vitun rootpasseri ruuttiin, niin sä saat sapii uuden koko. Alas. No mennään DKC, on sillä perkele niin... Siellä palaa vissiin rinketti, kun... Vittu kun ei mennä toimia nokki. Vittu ei se lentää. Nyt mulla tulee kyllä kohta hätää. Joo! Ei lentänyt mihinkään taaskaan. Vittu kun tähän ei saa mitään. Mä sappaan DK. Ei vittu tämä paskajyrä. Nelonen DK. Menee nyt. Sillä tulee puple kyllä nyt justiinsa, mutta... Tulee taas. Ei vittu kun mä inhoon näitä takseja. Mä lonen... Ei vittu nyt on Bullhammeri eikä oo mitään. Ei sillä oo siltiä. Ei niin. Mä saan... Poukeen DK. Joo hyvä. Mä saan ton loneen. Saat sä kidneen siitä? Ei kun mä käytin sen. No mä vähän Nokia juoksen hevon vittu. Nää tunnelit tää näköjään aika kovaa nimittäin. Ei vittu ihan oikeesti. Kuole nyt saatana. Hirveä jyrää. Rospresen se homo. No ihan paras mahdollinen. Ei lyö ku 2 tonnin ampussia tommoseen paskaan. Vittu sitäkö. 2K ritiikalla. Voi vittu. Pilua saan, niin mä pilua saan. No pilun on No pilun on parempi. Mulle tuli se vitu varmistusviesti. Ei vittu tää heittää muuten keskelle sen dead. Kato. Näin. Mennäänkö DKs? Mä en oikein tiedä. Ei mennä. Mennään DK:sen, kun tuolla on kilpi päällä ja tuolla on kyrvä. Mä en oo sitten Stealthissa enää. Ei vittu tätä! Mä vähän kouki. Oo. Ja loneet on, niin mä pamautan kidneen. Nyt! Vittu tää veti tän paskan naviis. Miksi se veti nyt on vitu? Ei jumalauta oikeesti. Nyt palaa kuulerit ja... En halua kyllä täyttä hammeria päähän. Vielä hirmu. Nyt se tulee. Okei. Ota tuolle blindi. Ihan mitään vaan.
Tislovi. Hyvä. Okei. Mulla on kidney tähän. No, Ja mä saan tähän kyllä. Tänne menee vulloneen. mä voisin vetää siinä kouluun. Jos saat. Mä oon Slovia sit. Mä hiilaan. Kyllä palallekin jos kiire. Vittu miten tyhmän repeen tää taas veti. No joo, melkein saa hojii tohon vitun paska. Tää vaan tappois saat, mulla ei mitään. Kiri. Skilling blow. Vittu kun tuo nokki ei oo meinannut toimia parina kertana ollut. Se on vitun kivaa noita DK:ta vastaan, jos sä kulumalta koetat lyödä, että pääsis karkuun, niin ei lennä mihinkään. Ei tue sitä dasee, saatana. Vauhti vaan kiihtyy. Oi ootapas, mulle tuli pizza. Perkele! Vittu se vesikö mut heitti pihaan. No kun palaa löi jutkementillä pää. Mut mähän menin sitten alttiin alussa. Heittikö se vesi mut saatana ulos? Vittu. Just nuo vitu omo. Perkele kun tuli Ne oli vaan nyt parempi. Nyt ne pelas paremmin. Minä ajattelin, että minä ehdin tossa nyt ovella saatana sen verran käy. Jos mä sitten alttiin meidän alussa, mut päähän sillä lähti. Pizzamasteri tuli. Tulipas muuten äkkiä. Onko siellä pizzamasta? Joo. Joku Joensuussa. Sillä on hyvät läpi. Mikäs se oli se nimi? Mikä se pelaa? Joku pelaa sellainen semmosella vitun tyhmällä nikillä. Pizzaman. Pizzaman. Dispel hoho. Ei oo vittu, tällä ei oo Pauple. Nikka DK. Nikkats Pop. DK. Dispel, hoho. Vähän 2 appia DK, se eka tavallinen ja sen jälkeen Dancella toinen. Saadaan jyrättyä jotain pappia enemmän. Ei pysty kato, kun sillä on tää. Ai niin joo. Vittu, hiilaa, homo. Mitä? Onko tää ihan... Mitä tää teki? Ihan hullu, Nikka. Nikka, moo. Nickers. Vittu mä jätän vaikka Stone-knavin tänne ruutuun. Tämä se ei luovuta. Peli ei lopu ennen kuin se saatana on ruutu pamahtaa siihen. Peli ei ole pelaa. Tämä peli ei ole vielä ohi. Ei vittu! Ihan älytön äi. Ja karkoilikin kato millä. Otapas mä haettua pizzaa mun siivus.